Puhujakauppa on apunasi, kun etsit tapahtumasi karismaattista puhujaa, asiantuntijaa, luennoitsijaa, innostavaa valmentajaa tai sanavalmista paneelikeskustelijaa. Ota yhteyttä ja mietitään yhdessä tilaisuuteen toimii kokonaisuus. Katso lisää puhujakauppa.fi. Kansan suosikki Peter Eroffe ei onnistunut ekalla kierroksella Dubai Desert Classicissa. Patu pelasi tuloksen 76+4 ihan hirveellä lopulla, mutta Patu lähti tähän toiseen päivään iltapäiväryhmistä taistelun mielellä. Eka reija tuli bogi, Patu oli jo 5 yli paari, mutta hän ei luovuttanut. Pari birdiä se etuisille takaisin sen, että Patu pelasi etuisin yhden alle ja lähti takaisin vielä taistelemaan. Hän ajatteli, että 6 alle paari riittäisi katista läpi. Siinä oli sellaista ruotsalaista optimismia parhaimmillaan. Patu teki eagle 13, sitten pari birdiä. Me oltiinkin yhtäkkiä vikalla reijalla tilanteesta, että eagle voi riittää jatkopaikkaa. No, eagle ei lopulta tullut, mutta te suomalaiset ja me täällä, me ollaan jännitetty koko takaisia, että voiko Patu tehdä suuren ihmeen. Ei tällä kertaa, mutta mennään antaa Patulle onnittelut ja kuuntele, mitä hän on mieltä tästä 6-7, -5 ja kisa kokonaistulos -1. Sä oot mun idoli, sä oot suomalaisten idoli. Sä laitat meidät jännittämään tänään. Joo, kyllä ihan kiva. Onneksi se, no nyt ei sillä harmita, että se on 3 alle. Toi, mä lähdin nyt tätä tuota viimeistä lähestymistä oikeasti säkittämään ja se ei ihan lähtenyt lavasta sillä, kun se olisi pitänyt, mutta se oli linjassa 1,5 metriä, mitä se on. Mutta ei se harmita, että mä laitoin sen vikan putin ohi onneksi, koska se nyt jäi 2 lyönnin pääsi kattiin. Niin, sä pelasit 67 tänään 5 alle. Ja mä en ole ihan varma, mä en ole vielä nyt tuloksiin, mutta jos mä oikein ymmärrän, sä olisit iltapäivän pelaajista paras. Ja lähdetään ottaa huomioon se, että sä oot Euroopan tourilla. Ja tuolla on kovia jätkiä, niin miltä susta tuntuu? Sä pystyt viittaamaan kaikki nuo jätkät yksittäjällä kierroksella. Niin, siis no, se oli ihan tänään niin kuin hyvä peli. Mä pääsin semmoiseen soneen tänään, niin kuin mitä, missä on niin kuin hyvä pelata. Niin tota, Andreashan kyllä pelasi kans 5 alle tänään ja se pelaa aika vakuuttavasti tällä hetkellä. Mutta tota, ei, mutta sitten tätä just on, kato. Siis eihän se ole, niin kuin, ollaan kaikki ihmisiä ja kyllä, kun on tarpeeksi harjoitusta alla, niin kuka tahansa pystyy pelaamaan hyvin. Niin, sä nousit kisan vikalta sieltä tuonne hätyyttelemään kattia, mutta käydään vähän kierros enemmän läpi. Sä lähit bogilla liikkeelle. Joo. Ihan ok avaus siinä niin, ja sitten mä löin vähän väärän maalla yli greenin ja tuli semmoinen käytännössä ihan mahdoton lähipelipaikka bogi siihen liikkeelle ja sitten kakkosella missä siinä lyhyen birdin käytännössä kolmosella laitoin hirveän norsun sisään ja yhtäkkiä mä olin paarissa ja sitten siinä kuljekseltiin ja sitten mä näin teidät kun te tulitte tota, kuvaamaan siinä niin tota, laitoin siinä pari kolmosen yhden putin sisään ja sitten rupesi vähän niin kuin rullaa se peli ja sitten tosiaan tuli se yksi iikeli tuossa takaisin millä mä sain niin kuin mä vähän luulin siinä, kun mä missasin lyhyet birdit siinä 10-11, että kun pitäisi 6 alle pelata, että nyt tää on tässä. Mutta sitten se eagle yhtäkkiä, niin että hetkinen, tässä on vielä sellainen mahdollisuus. Niin, sit sä ladoit vielä birdejä siihen. Sanoit siihen ennen 17, että nyt et pakko tehdä birdie eagle. Nyt täällä on hirveä S-kin päällä, mutta ei anna tässä haeta. Birdie eagle. 17 birdie tuli ihan automaattisesti. Joo, se on muuten jännä. Mä just puhuin niin kuin Juho, joka on siellä kameran takana, että se aina olisi sellainen asenne, niin kuin, että mä vähän jopa vähän niinku kirosin siinä, kun mä löin sen 1,5 metriä sen sändin, sen 17, että miksei se mennyt niinku sisään, koska se on tossa tilanteessa, kun sä oot vähän selkä seinää vasta, että sun oikeasti tehtävä niitä urotekoja, että sä saat jostain lyö, niin sä, niinku, jotain ihmeitä pitäisi tulla, niin sitä lyö paljon paremmin palloa. Niin. Nyt sulla tuli vapaa viikonloppu kuitenkin, se ei varmaan tässä olisi ihan hirveästi harmita, kun pelasit tolla tavalla, mieluummin varmaan tälleen tippuu katista. No joo, tietenkin on. Se eilinen vaan, mä en kyllä, se mun väsähdys, mikä tapahtui eilen, niin se oli jotain sellaista niin amatöörimaista ja niin junnumaista, että niinku, mutta siitä en tiedä, mistä se johtui, mutta tota, että se on just, kun se on niin pienet marginaalit näillä, että teet katia yhtäkkiä sä ootkin top 10 täällä, että tota, että kun niitä ei saa sanota siimaa yhtään. Mut tiedätkö mitä Patu, koska me ollaan niin jaloja, niin me voidaan ottaa sut töihin viikonlopuksi, sähän lennät vasta sunnuntai-iltana, niin alatko pitää meillä jotain tuolla blogia vai mitä sä taisit ottaa hommia tähän viikonlopulle? Se on diili. Jos mä saan vähän harjoitella välillä, niin hoidetaan sillä lailla, että mä voin hoitaa kuvaamisen Juhon kanssa, se voi ottaa sen twiittaamisen, niin ollaan niin kuin koko ajan, kannustetaan Mikko niin kuin top 10. Hyvä Patu, kiitos kaikesta. Nyt lähdetään syömään ja me tarvitaan illalla 1 tai 2 bissejä, jos saat vastaan. Otatko? No se, ei mä ota Tiina. Okay. Pari vaan. Kiitos kaikille, kiitos Patu ja jatketaan Mikon kanssa. Yes, Semi.